Toivin taas täältä tuota mukit ja mailut. Ja... Saa kaikki kahvia ja me. Ja Anna, tuutko kahvia? Kahvi tai tee maistuu paremmin kuin sen juo yhdessä köntässä. Onko se nyt sitten näkynyt teidän perheessä, kun Suomi on ollut lamassa jo useamman vuoden? No ei onneksi. Joo. Onneksi sillä lailla. Itse ainakin uskon tällaiseen, että valtiokin voi auttaa ikään kuin markkinoiden kasvua. Siinä mielessä, että voi vaikkapa täällä Keski-Suomessa niin investoida tuohon nelostien, niin kuin nyt on hieman tehtykin, ja mahdollistaa tällaisia uusia hankkeita, niin kuin on tämä biotuotetehdas sitten Äänekoskella. Että siellähän tulee ja on arvioitu, että siellä syntyy paljon sitten myös yrityksiä sen yrityksen tuota alle. Mä voisin kiittää tässä vaiheessa ja kupit saatte omaan käyttöönne. Hyvä nimi. Kyllä.